Ontelaneule neulotaan tasona. Neule näyttää samalta työn molemmin puolin. Neulassa on kaksi kerrosta, jotka neulotaan samanaikaisesti. Luo parillinen määrä silmukoita. Ensimmäinen kerros. Neula yksi silmukka oikein. Tuo lanka työn eteen ja nosta seuraava silmukka nuuriin neulomatta. Lanka kulkee silmukan etupuolelta. Neula seuraava silmukka oikein ja nosta taas yksi silmukka nuuriin neulomatta lankatyön edessä. Toistan näin kerroksen loppuun. Käännä työ. Toinen kerros. Neula täsmälleen samalla tavalla kuin ensimmäinen kerros. Neula yksi silmukka oikein, nosta yksi silmukka nuuriin neulomatta lankatyön edessä ja toista näin kerroksen loppuun. Toista kerroksia 1 ja 2.